Tällä videolla katsotaan antidiureettisen hormonin toimintaa. Rakkalahormonilla hormonilla on monta nimeä, eli antidiureettista hormonia kutsutaan myös lyhenteellä ADH, ja toinen nimitys antidiureettiselle hormonille on vasopressiini. Tuossa on kuva antidiureettisesta hormonista. Antidiureettinen hormoni on peptidihormoni, se koostuu yhdeksästä peptidi-yksiköstä, eli tällainen aika lyhyt peptidiketju. Antidiureettista hormonia muodostuu hypotalamuksessa ja hypotalamushan ei eritä mitään hormoniaan suoraan verenkiertoon, vaan toimii aivolisäkkeen kautta, eli ADH vapautuu sitten aivolisäkkeen takalohkosta. Antidiureettisen hormonin toiminta käynnistyy silloin, jos veren plasma on liian väkevää, eli siellä on liikaa liuenneita aineita. Usein kyse on suolasta. Tällöin koska näiden liuenneiden aineiden erittäminen on aikaa vievää, niin ensisijainen apu tähän plasman väkevyyteen on nimenomaan pitää enemmän vettä kehossa. Joten silloin kun plasma on liian väkevää, erittyy enemmän ADHta ja ADH on siis nimensä mukaisesti antidiureettista eli virtsantuotannon vastaista. Ja kun erittyy enemmän ADHta, niin vettä imeytyy enemmän takaisin munuaisten kokoajaputkista ja silloin tulee vähemmän virtsaa, eli kehossa pidetään enemmän nestettä. Tämän vuoksi runsas suolan syönti turvottaa, koska kehon ratkaisu sille, että veressä on liikaa suolaa, on pitää kehossa enemmän nestettä. Samasta syystä plasman liiallinen väkevyys aiheuttaa janon tunnetta, että kehoon saataisiin enemmän vettä ja plasmaa saataisiin siten laimennettua. Silloin taas, jos plasma on liian laimeaa, niin antidiureettista hormonia erittyy vähemmän. Vaikutus on siis päinvastainen. Vettä imeytyy munuaisten koko ja putkista vähemmän takaisin. Virtsaa tuotetaan enemmän ja näin saadaan nestettä poistettua kehosta